hei, onko mä kertonut sen tarinan? Taas kerran kololla oli innostuttu ja puhuttu retkestä merelle tällä kertaa. No meillähän ei lippukunnassa yhtään venettä ollut, mutta naapuri meripartiolaiset lupas kuskata meidät saareen ja hakee sunnuntaina veksi. No kimpparihan olin merimies ja hallitsi veneen hyvin ja me sitten saimme kukivuorollamme vähän kokeilla sen ohjaamista ja se oli hienoa. Tuuli oli melkoinen ja aina vaan voimistui. No aallot vatkas venettä ja kippari nautti vaan siitä, mutta meille tuli vähän huono olo ja laatta lensi. Mutta onneksi sen jälkeen tuli ihan mukava olla. Mutta muuten se oli kiva reissu. Millainen on sinun elämäsi seikkailu?